Mulla ja Iteroni, eli ei toi vielä saavuskaan tiesi, ellei tuu Cloakkeri. Olisikohan sillä smarti? Onneksi sä toit... Ei se... Siis toi on ihan vitun laaja toi Acceleration Gate. Ihan se on oma. Se ei pysty smarttaan. Siitä loppuu varmaan catch boosteri. Nyt se näyttäis menee. Se sulaa. Hyvin se menee. Kohta overhitti. Nyt voi ottaa overhitit. Oho. It's melting, niggas. Onneksi tuli Unufas. Se ois muuten sanonut ehkä transfer rate. Ei toi nyt saa enää mitään vauhtia. Joo. Vepit on tosi tärkeitä. Mulla on webikin. No, tää rapierikin on paska, kun tää tarvii nykyään 3 webiä, jos tää haluat lisätä juttua. Sehän aika hyvin no joo, meillä on frigateet. Tietysti mulla tekee joku 100 depsiä tää maksimissa. Ampunut jotain. Enio tulossa. Eniokin. Älkää... Ammutaan no... Ei tarvitse. Ei tarvitse enää. Ampukaa se hype. Hype paskaksi. Siihen meni. Body kiinni. Enio. Eniokin. Enio kiinni. Kiinni on. Eniokin. Tupla webit Eniossa. Kiitti, moi. Markaisilla on varmaan plasteri. Joo, Ei mä otan. oo. En ota paljon damaa, ei haittaa. Sinne Joo. meni, tappakaa se bodykin. Ei saa. Lol, se osaa. Ei saa. Se on hyvä Se tää. on harjoitellut vähän liikaa. Mä tuun takaisin sinne. Mä hain itelleni dronet. Mä nyt on siinä keitiskin. Mä tuun sinne. Kiitti Bloks, ampukaa dronet. Juu. Kokeillaan just. Sulta drone. Joku ei ammu, mutta... Kyllä se siitä menee. No ammunko ne? Nyt on kaikki. Joo, kiitti kun ampui minua. Pikkuhukka nyt rangee vaan ja karkuu. Mitä vittu tuliks ne lisää? Räjähdä ainakaan. Meniks kaikki dronet alas? Juu, melkein. Meni visiksi. Yksi tai kaksi ehkä jäi. Kyllä ne kaikki ysät. Se on hyvä. Hyvä. Paljon Joo, ei rangaa mä pitää apsoida. damaakin. Vittu se tankkaa. Meillä on vähän depsi. Ei tää Ei se mitään tankkaa. Kyllä se menee. Vähän sen tankkaa. Tuossa raaveeni lukussa. Nyt on aika armori aika hitaasti. Onks lasi nää target pointer? Onks kellään target pointeria, niin jos toi tulee raaveni? Mulla on Onks sulla tarkka. termaali missil? Oota, on. Mä vedän termaalia kuun kyllä. Onks joku Ei drone oo musta paljon, kiinni? pistä mitä mulla on. Eikö se pukaa vaan ei mitään? No niin, nyt lähtee sulaamaan. Kuka menee? Iskuri tulossa vissiin sit Etäisyyttä lisää. sulaa kanssa. Overhitti. AP ja... Juokse karkuun. Repperi. Reppereihin hiittiä vaan. Nyt se Niin, on aja strukturilla. No sit toivot parasta. Ota Varpaa rangeesi. vittuun sit. Range. Ei se oo 30 kilsaa range. Varpaa pois! Poja. Varpaa pois. Räjähtää ihan Bloodin kohta. gateille Varpaa mene. pois. Ai vittu, hajoa nyt saatana. No sinnehän se menee. Nyt se ei saa enää sykleä ulos. Nice. Tappakaa sen body, kiitos. Ei pori. Miksei sitä body voi tappaa? Hyvä, se vebannut Niin. rukriksi. On se. Mä webaan siltä droneen, niin saatte paskasta. Katsotte sisään. Uudestaan vaan. Paris lähtee kohta. Otti taas sisään. Ja paskaks vaan drone.
Ja pakko Mä olla ammutaan droneja. droneja. Niitä droneja pitäis ampua. Mä oon ottanut 2. Onks noi omia vai vihudroneja? No ja kolite kakkoset on vihu. No eipä se paljon tee sit niille enää. Niitä on enää 3 vissiin mitä kolite. Joo, mulla alkaa olla Ammutaan sit kyllä brutiksi. ihan loppu. Coercer tulossa vissiin salvakäri. Taas tuli drone. Juu. Hiitatkaa pyssyt ja paskokaa brutiksi. Se nyt rikkoontuu ennen kuin mun ees. Eikä mene. Hiittiä vaan ja paskaks tuon. Mä ammun vielä drone. Droneja vai? Se ei haittaa. Joo. On hiippiä ja paskaksi. Ei saa. Otan nyt äkkiä Redemer mailiin. Kuolematon undakkaa, sulla on Äkkiä pilgrimi. Missä sä oot puolissa? Miksi sä sinne menit? Sä olit tossa lokalissa. Sä olit tässä lokalissa. No tää tippuu ihan sama. Vitu se Tippuu punon jo. läpi. Se on Tippuu. vaan Black Ops. Nice. Eikö saa Raveni skannerissa, Scorpion skannerissa. No tuo vaan Katsotaan pengit nopeasti. äkkiä, Tää helvetin lähtee. äkkiä. Overhitti. Äkkiä. Hiittiä. Hiitatkaa nyt perkele. Siinä on Lisää Begemotin raave. Kaa Ravenit. Hittiä. Parkit. Hittiä. Skorpioni primary, jos me jostain Hittiä. Yes. Sinne meni. Yes, Scorpionin yes. primary, jos se vilkkuu. Ei vil. Ei vilku. Kuka kestää Karami lukuja kattoo lähteä niistä. takaisin? Luuttikaa se he. Luuttikaa. Mä varppaan pois. Okei. Ei, se Ampu rekin vai? Scorpi ampuu. Otan. Skorpi paska. Korppikin. Yes. Mä saan luutit ja varppasen pois. Hyvä, vielä ladi. Siis Vaxaluut, sinne jäi vielä T2. Joo, vielä Sinne jäi vielä vielä ladi T2. vasta. Tää otetaan tää pilaane pitää saada pois. Vilkku Ravenikin. Ei vielä. Ei Raven. Ei Raven. Skorppi. Lol. Noniin. Se oli mennä aika likellä.